huomenna vastassa Hermes. Millaisiin miettein? No, totta kai hyvänä mielellä pääsee taas pelaamaan. Ja totta kai se on kasvattajaseura, niin sitten tulee pieni lisällä taas totta kai. Oliko kalenteri jo merkitty? No ei silleen ollut, mutta tuli ihan se pienenä kivana yllätyksenä, että pääsee sitten pelaa Hermesta vastaan. No sulla tehokas alkukausi on tullut Karjan pistepörssissä kolmantena, nyt hyvä pisteputkikin tuossa päällä. Miltä on oma peli tuntunut? No ihan hyvältä kyllä on peli tuntunut, että totta kai pitää pystyä parantamaan vielä omaa peliä. Mutta ihan hyvällä mallilla ollaan. No joukkueena on vähän vaikeampi tuo viime viikko. Millaisia asioita tässä on alkuviikosta nyt käsitelty tuolla treenissä? No, totta kai vähän, että me menetellään vähän liikaa kiekkaa tossa, varsinkin viivojen päällä ja keskellä, että siinä pitäisi kyllä minimoida virheet. Ja tietenkin puolustaminen se on sakannut vähän tässä nyt, että sitä pitää kyllä parantaa paljon. Kuka tekee huomenna kiekkomaan tavoismaa? Heiltä, että Sundin Joeli painaa huomenna kauden avaus nyt. Jontte, huomenna vastas Hermes. Kuinka mukava päästä pelaamaan viime kauden joukkoita vastaan? No aina se on hauska pelata. Se on tuttuja ja tulee vähän hymyä ehkä kulmassa välillä, kun joku käy tässä. Niin tosissaan silti mennä. No millä eväin kiekkomaan tai huomenna ottaa kauden ensimmäisen kotivoiton? No kai se on vaan se työnteko, ei se auta. Mä oon meitä koeteltukin vähän tossa hokkipelissä esimerkiksi, niin kyllä kaveri pisti aika kovalla prosentilla, sit itse ei pistetä, niin ei se auta kuin mennä hommiin. Kiitos.